Ja oikein paljon tervetuloa Pelimurussa ihmisille. Löydettiin viimeiset paskiaiset ja ne on kai kohta täältä. Viimeiset miten paskiaiset? Haitsä olisi sieltä katolta jo. Nää oli ne, mitkä mä hain katolta. Entrassin vieressä. Hain ne. Mä oon hakenut jo. Siinä pitäisi olla vittu kaikki. Mitä vittua? Joku jäi. Älä nyt vittu sano, että ne on nää täällä. Mutta eikö ne ollut ekat, mitä sain? Oli! Tai siis tokat. Koska... Ei, ne on haettu. Ja se entrance on haettu. Ja mitäs katto? Katto on haettu. Se oli toi viimeinen, toi äskenen, minkä mä just toin. No mitä se tovelta? Oon mä senkin hakenut. Sekin on haettu. Ainakin vittu mä muistaakseni, siitä käsin vähän aikaa sitten hain. Se taisi olla jopa toka. Joo, ei siellä ole mitään. Sitten on kuitenkin tää kato, nyt ne on spammeluista. Vittu, jos se on täällä. Mitä aktuaalista vittua nyt? Mä en tiedä. Tää vitun peli. Tää peli vittuilee niin rankasti. Nyt on 4. Only fucking 4. Eiks niitä pitänyt olla 4? Jep. 4 mä siihen vei. Pääs mä vittu lyön tota. Ei mitään, ei tapahdu. Pystytkö sä heiluttaa häntä? Miten? Tos ei mitään logiikkaa. Mitä vittuu mun pitää tehdä? Mitä helvettiä? Katoppa sitä sun vitun walkthroughta nyt ja kerro mitä vittuu mun pitää tehdä. What a great entrance. Joo. Platforms behind the cheese. Joo. Boot on that unlock the barn door. Drone on top of the barn roof. Joo. Mä hain ne. Near the large bucket that lies high up in the sky. Get to the roof. Okei. Okay. Sun pitää kiipeä sinne vitu ylös. Miten vitus mä kiipeen sinne ylös? 5 niitä on vai? Joo. Mitä? Eli siis se on pakko päästä jotenkin niitä rappusia täältä ylös. Millä vitulla mä pääsen takas sinne ylös? Siis tää vitun peli. Tää on ihan vitu uskomatonta. Ikään niinku takasipäin highjumpilta jollain vittu siihen rappusiin. Siis kato nyt vittu tätä vitun äijä. Ai nyt sä otat kiinni siitä. Ne on yritetty kuin 10 kertaa, eiks mä? Mun sattuu niin paljon. Siellä. Ei ihan jumala. Siellä pikku paskanaamat pyörii. No, onneksi tuliko mä ensin mukaan? No, odotellaan. Mitä vittu? Yes. Ai, kiitti kamera. Vittu mä arvostan tätä. Arvostan niin paljon. Hirveä tää paskaa. Ihan järkyttävää paskaa. Ei vittu, mä pelaan mieluummin Sonic 06 nyt tätä. My Horse and Me 2. En tiedä sekin. No niin vittu, kiitos. Saatana. Nom. There you go. She's all yours. Okei. Wish me luck, fella. I'm going in. Mitä? Mulla on aika pitkälti samanlainen ilme kuin Conquerilla. Joo, mä tää Cheers, little fella. I feel like a new man. So do I. Conquer, honey. Fancy going for a bounce? A bounce? Oh, mitä? A bat bounce? Now this is what I call a flat bucket. Fuck you! Eli siis... Hyppäät sä bouncinen luolaa sitten.
Mitä vittua? Okei. Okay. Vittu, toihan toimi niin vittu. Mhm. Se menee varmaan korkeammalle joka kerta. Meniskö? Mä tiedän, kokeile. Ei näyttävästi. Sun pitää varmaan ohjata sen takaisin. Alas, alas siihen. Satana! Alas, vittu, hyppää niille tisseille! Ei, mitä vittua? No ne? Takas? Ei. En mä vittu pysty ohjaamaan itseäni. Satanassa. Come on! Vittu. Bouncing on boobs. Vittu, että on vammanen toi. Joo, joo, joo. Pystyykö sinne syppää useamman kerran? Ei nähtävästi. Ja. Sit se... Mä en vittu ymmärrä tätä. Siis mitään vitus... Mitä vittu mun pitäis niinku tehdä tässä? Päästä sinne luolla. Mut miten toi hyppää korkeammalle? En mä tiedä. Miks se välillä se ottaa ton vitu, rupee heiluttaa häntää, välillä ei. Välillä se taas menee tähän, välillä se ei mene. Jumalauta. Ihan saatanan helppoa. Siis... Pitääks mun ohjata tätä jollain? Kolme in a row. Ja ei mitään vitun reaktio. Pystyks niinku lentää tonne luola jollain? Hey, over here! Eikö, vittu, tää ei rupee huiskii tota häntä. Mitä vittua? Mitä vittua? Joo. No. Mitä? Bounce 3 times in a row and tailspin your way to the cave. Mhm. No niin. Nyt lähti. Joo, mutta kun en mä... Ei tää vaan vittu tee sitä vittu tailspinniä. Vaikka kuinka vittu painaa tätä nappia. Mitä vitulla se lähti noin saatanan korkealle? En mä tiedä. Mulle... Voi vittu tää. Fucking stigmas. Kun sä ois vittu ois... Kamera vähän lähemmäs. Vittu tää on. Fucking bully. Tää on ihan vitu uskomaton paskaa. Et on vittu tosis. Siis miten vitussa? Niin mihin perseeseen toi niinku heittää tota edes? En mä tiedä. Mä en vittu tiedä. Mä oon niin vitun kyllästynyt tähän peliin. Vittu, yritän nyt. Se äsken heitti just menee saatanan korkealle. Niin heitti, mut kun mä en tiedä mitä se teki se. Come. Noni. Yes. Saatana. Very fucking heavy. Yhden vitun satasen takia. Jep. Yhden vitun satasen takia. Okei. Okay. Paljus meillä on? 700. Meillä on 700. 300. Mitäs vittu mä nyt teen, kun mä oon täällä? Oliko se siinä? Oliko se vittu siinä? Se oli siinä. Yhden vitun sataset takia. Tarvitaan se tonnikot. Ai jumalauta. Mitä? Jep. Mitä vittua? Täällä ei oo enempää rahaa, joten varmaan täältä voi lähteä menemään. Jep. Ainakin mä olettaisin, että täällä ei oo enempää. Ei, kyllä se varmaan täytyy olla satanen per alue. No, sit vaan koittaa miettiä, että missä vitussa olisi lisää rahaa. No. Mm. Tää on muuten ensimmäinen kerta tässä pelissä, kun on joku vitun tavoite. Niin, kerää rahat, saat tonni. Niin.
Kyllä. On selkeä tavoite. Meidän pitää kerää $1,000. Ensimmäistä kertaa niinku iskee, että meillä on jonkunnäköinen tavoite. Jep. Ja se ei vaan oo, että koetaan olla vittu menettämät järkeä sitä vittu pelikaa. Taitaa olla väistämätöntä tänkös. Älä sano, että 9 on maksimielämä, mitä tällä on. Mistä vitusta mä löydän rahaa? Vitu konkkeri, mene töihin! Saatana! Siis vittu oikeesti, joo! Ainoa tapa kerää rahaa on... Mitä vittua tässä tapahtuu? Mä lähden tähän suuntaan. Mato? Aha. Jos toi on vittu, ei sentään insta. Ai mulla helatti ihan vähis. Hyvin tolle... No, just mä en sano, että tulee tolle hyvin randomilla noita maasta. Joo, ja mä en kerkeä niinku reagoimaan siihen mitenkään. Ensi kerralla pelimurrossa.